Aiheena on Ubiquitous Machine-to-Machine Service Networks, ja tämä on tämmöinen IDEA Usenet-niminen projekti, joka on mennyt jo historiaa, eli tämä projekti on päättynyt 2010 vuoden lopussa, hieman jatkettiin tälle vuodelle, mutta periaatteessa 2010 päättyi. Ja ensimmäinen palaveri on tästä aiheesta pidetty vuonna 2005 joulukuussa. Niin mä kertoo hieman tästä, niin kuin, tästä syklistä, ja projekti alkoi syyskuussa 2007. Valmistelu kesti oman aikansa ja sitten niin projektin suoritusaikaa noin 3 vuotta. Ja mä nyt olen tässä valittuja paloja tästä projektista kertomassa teille. Ensimmäinen asia tietenkin, joka ihmiset kysyy, on se, että mitä mä nyt tarkoittaa tämän mäsin. Ja tässä nyt on kaksi tällaista termiä, eli tämä remote measurements and remote control of devices. Eli me määritettiin projektin aikana, että tämä M2M tarkoittaa nimenomaan tätä etämittausta ja etäkontrollointia. Ja tähän luettiin sisältöön mukaan tähän tämä prosessointi, eli se, että se informaatio lähetetään, vastaanotetaan, talletetaan ja prosessoidaan, mutta myöskin kaikki toimenpiteet, mitkä liittyy siihen kontrollointiin, laitteiden kontrollointiin. Ja tämä M2M-terminä, niin se niin kuin korostaa näitä palveluita. Ja jotka saadaan niin kuin näistä sulatetusta laitteista. Ja nyt on tämmöisen termin kuin sensoriverkot ja Internet of Things, niin minun ymmärrys asiasta on se, että tämä M2M on ehkä himpun verran laajempi kuin sensor networks, koska tässä puhutaan myös aktuaattoreista. Mutta sitten taas tämä Internet of Things on, se on niin kuin tämmöinen hieman abstraktimpi termi, mutta siellä sisällä on hyvin paljon samantyyppisiä asioita. Eli nämä menee vähän niin kuin päällekkäin nämä määrät. Ja tämä konsortioprojektissa oli tämän näköinen, eli meillä 4 maasta 16 partneria, ja me tehtiin tätä projektia niin kuin kohtuullinen määrä, 144 henkilötyövuotta. Ja miksi sitten mäsin, koska sehän on niin kuin älyttömän vanha juttu. Mä olin harjoittelijana 80-luvulla Kemijoki Oyllä, ja siellä oli tämmöinen mäsin järjestelmä toiminnassa. Ohjattiin etänä vesivoimalaitoksia ja mitattiin. Miksi me niin lähdettiin 2006 vuonna valmistelemaan projektia, tai 2005 vuonna, että keskitytään tähän mäsin-to-mäsin? Ja se syy oli se, että me niin nähtiin, että tämä M2M, se on hyvin niin fragmentoitunut tämmöinen vertikaalinen markkina, jossa nämä ratkaisut ei ole toistensa kanssa interaktiossa juuri ollenkaan. Ja ne tehdään niin erikseen räätälöidysti. Esimerkiksi nyt vaikka vesivoimalaitoksen etäohjauksen. Ja sen takia niiden niin kuin kehittämiskustannukset on todella isoja, koska ne niin kuin erikseen tehdään siihen tarkoitukseen. Ja sitten kun näitä tehdään eri domeineja, vaikka niin kuin, tiedätte vaikka kuinka paljon niitä, niin aina keksitään se pyörä uudestaan, että tehdään niin kuin samantyyppisiä ratkaisuja uudestaan ja uudestaan. Ja nämä olivat niin kuin ne ongelmat, mistä lähdettiin liikkeelle. Ja projektin tavoitteeksi asetettiin ratkaista tämmöiset ongelmat sillä tavalla, että me pyrittiin enabloimaan tämmöinen horisontaalinen infrastruktuuri, jolla boostattaisi sitä siirtymistä vertikaalista markkinasta tämmöiseen horisontaaliseen markkinaan. Ja pyrittiin alentamaan R&D-kustannuksia ja luomaan uusia business opportunity-mahdollisuuksia M2M näille toimijoille. Ja sitten tämä mäsin-to-mäsin standardointi oli yksi tämmöinen meidän ajatus, että semmoinen pitäisi olla. Eli pitäisi standardoida näitä systeemejä. Ja meillä määriteltiin tämmöinen Targeted Innovation, joka oli M2M Internet, Ubiquitous Use of the Services Provided by Machines, Devices, Sensors and Actuators, ja näin. Ja tämä nyt tietysti, kun rupeaa miettimään, niin se saattaa kuulostaa vähän niin kuin Internet of Things-jutulta, mutta niin tämmöinen me määriteltiin silloin niin kuin 2006 vuoden aikana. Ja projektin pääkontribuutio näkyy tuossa, eli meillä oli käytännössä 2 tämmöistä juttua, mitä me tässä tehtiin. Me tehtiin niin kuin tämmöisen horisontaalisen M2M-infrastruktuurin speksi, ja sitten me tehtiin niin kuin tämmöisiä vertikaalisia case-demonstraattoreita. Ja käytännössä me toimittiin niin, että näitä tehtiin niin kuin rinnakkain molempia yhtä aikaa, ja se oli tämmöinen agile parallel prosessi, jossa niin kuin tavallaan se sitä speksi-juttua, mitä speksiin laitettiin, sitä testattiin koko ajan näillä koejärjestelmillä.
Ja se oli aikamoinen niin kuin hässäkkä. Ja tuota, niin keskityttiin näihin yläkerroksiin, jos näkyy kuulla. Ja sitten, että mitä se tarkoitti se horisontaalinen mäsin infrastruktuuri, niin se tarkoitti tätä, eli tämmöinen vertikaalinen keisi, niin pyrittiin tekemään se infrastruktuuri semmoiseksi, että voitaisiin niin kuin samaa infrastruktuuria käyttää moneen eri applikaatioon. Yksinkertaisesti, mutta vaikea. Ja projektin aikana me määriteltiin tämä systeemi-infrastruktuuri tai arkkitehtuuri tämän näköiseksi. Ja nyt tuossa näkyy katkoviivalla se fokusalue, mihin projekti keskittyy. Eli me lähdettiin niin siitä, että me ei menty kovin syvälle tuonne asset-verkkoihin, vaan tästä mäsintymäisen gateway-laitteesta niin verkkoon päin keskityttiin. Ja tuota niin, sitten me päädyttiin siis tämmöiseen niin arkkitehtuuriin tai siis protokollakerroksiin. Ja jos tätä nyt katsotaan, täällä on niin hyödynnetty olemassa olevia protokolleja, standardiprotokolleja aika paljon, mutta sitten siellä on tuollainen secure mäsintymäisen overlay. Niin tuossa alueessa tässä projektissa tehtiin niin minusta tämmöistä uutta juttua. Ja sitten myöskin huomattiin projektin aikana, että me ei ole yksin tässä maailmassa, eli näihin asioihin liittyy hirveän paljon niin tämmöisiä standard-foorumeita ja sitten myöskin niin teollisuuden foorumeita. Ja jostain syystä niin kuin, voi hyvin kuvitella, että tuota, niin, työ jatkuu edelleen, eli ei me niin valmiiksi tätä asiaa täysin ole saatu. No, sitten nämä case-esimerkit, taikka nämä domain-specific experimentit, niin tässä projektissa tehtiin useita tällaisia, ja eräs tämmöinen niin kuin, keisi meillä oli tämä kodin valkea, nämä kalusteet, eli nämä pesukoneet ja tämmöiset boilerit ja asteenpesukoneet, ja niihin tehtiin tämmöinen tuota, niin, demonstraattori. Meillä oli tämmöinen yrityskin, jonka tuotteena on tämä, eli Fagor Espanjasta oli tässä projektissa, joka keskittyi noihin asioihin. Sitten me tehtiin niin kuin rakennusautomaatioon liittyvää kokeilua ja sitten tämmöiseen sport and wellness-asioihin liittyvää kokeilua ja sitten myöskin niin kuin upisääpalveluihin liittyviä kokeiluja. Ja sitten tuota, niin, telematiikkaan, eli käytännössä tämmöiseen autonkuljetusrekkaan liittyvää ja tämmöiseen paikkatietoisiin palveluihin liittyviä kokeiluita ja sitten myöskin transportation, eli julkisen liikenteen kokeiluja ja sitten myöskin teollisuuden kaksi. Eli tuosta nyt näkyy, että siinä on niin hyvin heterogeeninen joukko. Ja me kuitenkin pyrittiin tekemään se arkkitehtuuri, niin kuin mä tuossa totesin. Ja nyt tuota, niin me integroitiin joitakin näistä caseista niin oikeasti tosielämässä. Eli me näytettiin ITEA Symposiumissa viime vuonna semmoinen niin integroitu case, jossa kaksi näistä integroitiin toisiinsa. Mutta sitten tämmöisenä niin kuin tarinana me ollaan, niin kuin, tehtiin tämmöinen video, jossa näkyy kaikki niin kuin, ne meidän keisit. Tai sanotaan, että suurin osa niistä näkyy, niin kuin, että miten se M2M voi auttaa sinua. Every case has been demonstrated during the Usenet project. In the morning, after waking up, M2M helps in the kitchen by making home appliances communicate with each other and share functions in a smart way to fulfill one's needs. When leaving home, the status of the house can be automatically adjusted by switching off water and lighting and lowering temperatures to meet new demand. Weather forecast can be utilized to proactively save energy while keeping the predefined temperature. The status changes can be remotely monitored by using advanced user interfaces. During the workday, M2M helps in maintenance and improves productivity of one's work. When setting up machine tools and sensors, M2M can be used for communication and detecting all available machines, their components, and characteristics, enabling smart analysis of the situation with the machine tools. After leaving the shop, M2M eases transportation in several ways. If a bus breaks down, M2M enables smooth ordering of maintenance staff and informing passengers about the situation.
The maintenance personnel is able to quickly locate the bus, come to the place and get an estimate of the repair time, and then is able to give information to the driver and passengers. Based on that information, passengers are able to decide how to continue on their way. For example, MTAM can help in finding the closest car available for passengers to share to reach their final destination. In road transportation, M2M can help truck drivers by monitoring the real-time situation. For example, the problem of a car-carrying truck is that the driver is not necessarily always aware of the height of the truck and oncoming bridges, and expensive damages can occur. The system uses sensors to detect if the truck can fit under the bridges along the route. Warnings can be given to the driver to prevent serious damages from happening by proposing alternate routes for the driver. When arriving home, the status of the house is automatically changed. For example, lighting, air conditioning, and heating are adjusted according to one's needs and desires. In the evening, M2M enables advanced services in sports and wellness activities. Mobile measurement devices monitor trainees' situations in real time. Heart rates and locations of the trainees can be followed remotely via a web user interface. All these cases have been demonstrated during the Usenet project, and they are enabled by a genetic Usenet machine-to-machine architecture. If you are interested in machine-to-machine, you can join the established M2M interest group.